Terve! Elikkä tänään me maistellaan erilaisia jaloviinapohjaisia paukkuja. Pitemmittä puheitta lähdetään yhdestä rinksuustani jallukahvista liikenteeseen. Ja tässä on semmonen kahvia ja rannemitta jaloviinaa. Ei liikaa, mutta ei liian vähänkään. Ei paha. No aivan kun mä olisin ennen maistanut jaloviinakahvia. Pikkusen lisää se on. Elikkä jos haluatte hivistellä, niin about 2 senttiä jallua ja sopivasti kahvia. Joo, nyt on. Laittakaa 4 senttiä jallua. Toimii. Tämä on semmonen aamun aloitusjuomana ihan niinku toimiva. Ei tätä hirveästi voi juoda. Kuppi aamulla ja se on siinä. Toinen kuppi varmaan jo alkaa tulemaan pikkuhiljaa sitten ulos. Sanotaan, että se on semmonen 3/5. Mutta jos juotais vain niinku 1 aamulla, niin sit se on se 5/5. Joo, mennäänpä seuraavaan. Seuraava on sitten jallu pommakki. Eli pommakkia ja jaloviina. Yksinkertaisesti. Laitetaan lasi. Sitten 4 senttiä jallua. Ja perään pommakki. Mun mielestä jallu on kyllä heti piloilla, koska laitetaan lantraamaan, mutta yllättävän hyvä. Yllättävän hyvä kyllä on. Sanoisin jopa, että 4,75/5. On hyvä. Tää yrittää tuotantotiimillekin antaa maistaa noita. Maista vai? Aika hyvä. Tää on vielä pikkuisen jallukahvia, kun se meni vähän kylmäksi. Joo, eli mitäs mä annan? 4,75/5. Eli se on aika hyvä. Seuraavana tulee sitten yksi aivan huippu tämmönen kesäinen juoma, eli jalmari. Siinä on turkinpippuria ja jaloviinaa. Tää on kyllä niinku ehkä. On 5/5. Ai että. Jääkö sitä muuten vielä sinne? Hyvä. Tää ei ole tämän näköinen. Sitten mä tarvisin itse asiassa sen lasin, kun mulla loppuu lasit. Tuotantotiimi vain tuolla nautiskelee Elikkä tuo oli jalmari. Ja nyt lähdetään kisapunssiin. Kisapunssi on aika kova. Pitäisikö hakea toinen lasi? Elikkä kisapunssi tuli seuraavaksi. Ja siihen tulee jaloviinaa 4 senttiä ja keltaista jaffaa. Nyt on tämmönen ruotsalainen versio keltaisesta jaffasta, mutta eiköhän se toimi. Samallehan se maistuu. Appelsiini pohjainen se on se. Kuitenkin. Elikkä jaloviinaa 4 senttiä ja jahavaa loput. Pannaan vähän, ei panna ihan täyttä lasia.
en tiedä kyllä. Tää on semmonen... Kyllä tää on niinku parempi kuin huono. 3/5 ehkä. Joo, 3/5 on aika hyvä. Haluat maistaa? Vielä ykkösläpuin tiestä on. Sitä on vähäs. Elikkä se oli kisapunssi. Ja mä sitten jossakin yritän vaikka laittaa ne pisteet lopuksi tuonne, että mikä nyt oli sitten meikäläisen suuhun parasta. Joo, jos mä muistan. Sitten seuraavaksi olisi potkiva seriffi. Tässä on Kinger Joe. Ja eipä tullut varauduttua tähän sille, että olisi ollut pulloa vai mukana. No. Ja taas, pohjahan on sama. Laitamme 4 senttiä. Jaloviinaa ja päälle. En vitsi, voi jo vähän pelottaa tämä olut ja jaloviina yhdistelmä. Hyi vitsi. Jos ei joku tiennyt, niin mulla on aika herkkä tuo oksedusrefleksi sitten, mutta maistellaan. Haju oli karmea. Mitäs tää kinkeri oikein on? Ei tää kyllä olutta taja olla. On tää. Villimaku, en tykkää yhtään. Tää on joku semmonen joulunen maku tulee. Olisiko joku neilikka tai... Tää on ehkä vähän makia. Miltä tää maistuu? Tämä ei ole kyllä kaljaa nähnytkään. Mutta ei se pahaa. Aika liian makia mun makku. Se on ehkä semmonen 2/5. Joo, sun pitää säkkiä juottaa pois. Pitää pieni tauko, niin otetaan muutama lisälasi tähän, niin ei tarvitse koko aikaa juosta tuolla. Pekka Töpö häntä parkaa, häntä ei laisinkaan. Älä ole turhan arkaa, paina päälle vaan. Joo. Geivissy. Ja siihen tulee kuivaa siideriä ja totta kai 4 senttiä jaloviinaa. Mä en ihan 4 senttiä laita tähän, koska mä veikkaan, että mä oon videon lopussa. Pannaan tähän pikkuliraus lisää. Luulen, että mä oon videon lopussa niin 1000 tuupassa, jos mä laitan jokaiseen. No, joo, eli siis 4 senttiä jallua ja kuivaa siideriä. Ja sitten se, mikä tästä tekee tuon Geivissyn pilli. No, tiedätkö, kun tuo peittää vähän tuo jaloviinan maun. Lasit on siinä. Lisälasit. En muista paljon. Taisin ottaa 2/5 tuolle äskeiselle kinkerille. Mulla oli mielestäni liian makia. Mitä meiltä händeli oli siitä? Mä tykkään. Mä veikkaan, että sä tykkäät. Se oli aika makia. Se ei ollut vaan mun suu. Ihan niinku.
Mun suuhun on muuten hyvä. Ja se on inkivääri. Niin, se oli inkivääri, niin mutta eikö se ole aika joulunen maku? Joo. Ei muuta kuin jatketaanpa seuraavaa paukkua, ja nyt on paukku numero 6. Ja tämä on paukku numero 7. Ja se on Jamppa nimeltään. Ja siihen tulee yllätys, yllätys. 4 senttiä. Otetaanpa uusi lasi. Yllätys, yllätys. 4 senttiä jallua. Ja sitten oli kuohuviiniä. Hetkonen, miten tämmönen avataan? Onpa hieno korkki. Hitto eikö? Onko tällä joku repäsukahuva? Mistä tällä? Sieltä vaan. Ai jaa. Tästä vai? Onko tää niinku tämmönen korkki? Miten tätä ajetaan? Kierrekorkki. No niin paljon. Ui saatana, se muuten kuohuu. Päästetään pikkuhiljaa paineet ulos täältä. No niin. Katsotaan mitä Jamppa sanoo. Tai mitä me sanotaan Jampasta. Ja tätä ei muuten sitten pillillä litkitä. Minä sanon Jampasta, että Jamppa ei jatkoon. Ei jatkoon, ei. Vastaappa säkin näitä välillä. Mä en oo ihan niinku yksikseni tässä näin. Joo, tuotanto pitää piettää tyytyväisenä. Se on täällä ihan juomapalakalla. Joo. Sanoinko mä pistet tälle Jampalle? Mä sanon, että se on ehkä oi vitsi. Voiko antaa miinuspisteitä? Ei voi. En ihan nollaa, mutta laittaa 1, koska se jaloviina kuitenkin ehkä pikkusen siellä maistui, niin 1/5. Ja se tuli ihan pelkästään jaloviinasta se piste. Joo, elikkä Jamppa ei pärjännyt tässä kisassa. Seuraavaksi on muuten mielenkiintoinen paukku. Paukku numero 8. Ja paukun nimi on Hirttonaru. Ja siihen tulee piimää. No tulee siihen vähän jaloviina. Luulitte varmaan, että en laita. Tää otetaan muuten sitten napsilasista. Elikkä tässä on tärkeä tämä. Tää piima on vähän raskaampi, niin tää kannattaa panna tuonne pohjalle. Elikkä puolet ja puolet. No. Puolet piimää ja puolet jaloviinaa. Oi, on se hieno. On se hieno. Siis nyt jos joku haluaisi hifistellä, niin tuon voisi sekoittaa tuon. Mutta mun mielestä se on kiva, kun tässä näkyy tämmöiset pienet kerrokset. Ja lähdetäänpä maistelemaan. Tääkin on sitten shottina vetää. Anteeksi. Se oli tuo saakelin keivissyn, mikä potki tuolla takaisin. Jallupiima, se toimii. Se toimii. Mä tiedän, että moni sillä ajattelee, että hyi saatana. Mutta kokeilkaa. Tää kannattaa kokeilla. Teekö sullekin? No mä teen myöhemmin sitten. Muistitko sä sen puukomutraakin? Joo, ei se mitään. Ei se mitään. Mennään ilman puukkua. Seuraavaksihan me... Ei, mä en muistanut sanoa jallupiimälle. Mä sanoin, että jallupiima on
5/5. Ja pienet perustelut, koska varsinkin tuolle kun sitä et mene sekoittamaan, sitten tulee eka se jallu, mikä vähän niinku ehkä korventaa tuossa ruokatorvessa, kun se menee alaspäin. Ja sen jälkeen tulee se piimä, mikä sitten ottaa kopin sitä korventamisesta. Niin ei jumalauta, että se on hyvä yhdistelmä. Joo, eli 5/5 oli se. Ja sitten mennään seuraava paukku numero 9. On kärsivä paskiainen. Ja siihen tulee sitten taas lasi. Ja sitten siitä tulee yllätys. Jaloviinaa. Ja sitten tulee Ginger Ale plus lime. Eli tää on Schweppersin Ginger Ale. Laittaa ekaa Ai, tää on hyvä haju. Onks tää niinku jotakin siideriä vai onks tää ihan limukka? Ei panna ihan täyteen. Hyvä jaloviina maku hukkaan. Mitä tää niinku on? Taitaa olla limukkaa. Tää on ihan limukka, joo. Ja sitten sitruunaa, no. Meillä ei puukkoa nyt tullut matkaan, mutta jos mä repaasen sen tuosta. Kohta se tulee. En mä repaase tätä. Hei, pieni hetki. Otetaan puukko. Ja sieltähän se puukko tulikin sitten. Nonni. Elikkä ei muuta kuin lyödä lime halki ja... Mitenhän tää lime pitäisi tuohon laittaa? Pitäisikö laittaa sen näin ja... Näin ja... Ja heitetään noin. Se vähän... No vitsi kun mulla jäi vähän vajaaksi toi, mutta joo. Hienon näköinen paukku se ainakin. Laitetaan tuo toinen puolikas tuonne, niin tulee sitä limen makua. Oikeastaan voi laittaa tuo toinenkin. Koska se on kivan näköinen, kun se kelluu. Elikkä kärsivä paskiainen. Paukku numero 9. Oho! Oho! Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Mitä tähän tuli muuten? Ginger Ale ja lime. Nyt on hyvä. Hei! Ai että. Tekis mieli kyllä antaa 5/5, koska kyllä mä tätä voisin tilata vaikka baarista. Maistapa, sanoppa siihenkin mielipide. Onko me ihan hakosassa? Hakosassa. Händeli ei tykännyt, joo. Ilmeisesti tännekin ei tykännyt. No mutta paljon antaisit silleen niinku pisteitä sille? Varmaan 2,5. 2,5, eli se oli niinku keskiverto. Joo. Ei se mitään, mutta mun pisteellä on väliä tässä vain. Eli se oli kyllä 5/5. Aika hyvä. Ja sitten jatketaan. Nyt lähdetään ihan perinteiseen paukkuun, eli jallukola. Jallukola. Joo. Elikkä siis jallua kolalla. Ja lähdetään taas laittamaan 4 senttiä jaloviinaa. Ja sitten Coca-Cola. Tää on kyllä semmonen paukku, että tämä niinku, tästä on kaikilla eri mielipiteitä. Mä en edes muista miltä maistuu jallukola. Ei se maistu vieläkään hyvältä. Ei se maistu vieläkään hyvältä. Joo. 2/5 on jallukola. Ei hyvä. Maista. Sä saat tykätä siitä. Meillä on niin. Ei, kun se on pahaa. Okei. Se on kuulemma pahaa. Joo. Sanoinko mä
Paljon mä sanon? 2/5. Joo. Kyllä sitä niin me juo, jos niin on vaihtoehtona, että saako selkää vai johonkin jallukolla, niin kyllä mä jallukolla otan. Se seuraava paukku, eli paukku numero, ollaanko me 11 jo? Ollaan. Ja paukku on talonmiehen vapaapäivä. Siihen tarvitaan napsilasi. Ja sitten siihen tarvitaan jaloviinaa. Ja ei muuta kuin hölökyn kölökyn. Nyt oli ensimmäinen paukku, missä oikeasti maistui jaloviina. Se on 5/5. Eihän tuolle voi vähempää antaa. Haluais maistaa? Ei. Joo. Ai niin, mä olin laittanut hienosti tähän jo napsilasi, että se olisi ollut... Eihän tätä... Onko se ihmekään, että ei tässä voi muistaa enää kaikkea. Joo, mennään paukkuun numero 12. Ja paukun nimi on Kalpea aamu. Mulla tulee jotenkin mieleen tästä Kylmä kalkkuna -biisi. Ja tähän tarvitaan sitten kalpean aamun. Hän tarvitaan yllätys. 4 senttiä jaloviinaa. Ja sit siihen tulee lonkeroa. Onpa jännä muuten, mistähän tulee nimi Kalpea aamu tälle paukulle nimeksi? Johtuu varmaan tästä harmaasta väristä. Huhhuh. En tiedä, 2 juomaa, mistä kummastakin tykkään. Tykkään niinku jaloviinasta ja tykkään lonkerosta, mutta ei nää vittu vain yhdessä toimi. Ei toimittele. Olisiko tuo pitää laittaa vähän enemmän lonkeroa? No ei varmaan, sitten menee jallu ihan pilalle. 2/5 on kalpea aamu. Hyi. Sanoppa sinäkin oma mielipide. MP. Meihän oli tarkoitus tehdä Hannen kanssa yhdessä tämä video, mutta se jänisti ihan loppumetreillä. Hyi. Häh? Hyi? Eikö ole vähän hyi? No paljon pisteet. 1/5. No niin, se löi sen marrakon sitten ihan täysin. Joo. Nythän me ollaan tulossa Hetkonen, sanoit mä tuossa on 15, mutta eihän näitä ole kuin 14. Miten mä oon laskenut tämän? Ei se mitään. Mulla on täällä yksi sitten ylimääräinen paukku. Mutta joo, nyt ollaan paukku numero 13. Ja siitä mun on pakko antaa propsit Merilapin mafialle ja mafiamamalle ja Karrille. Siis toiselle Karrille. Ne on kehittänyt tämän paukun ja mä sanon, että tässä on yksi paukkujen kuningas. Eli tähän tarvitaan napsilasi. Ei tässä piimää ainakaan. Mikähän tässä? Mutta tässä on jaloviinaa perkele. Joo. Siihen tarvitaan Kapteeni Morgania. Laitetaan puolet. Sitten siihen tarvitaan yllätys, jaloviinaa. Laitetaan puolet. Noin. Muistikohan mä sanonut tämän paukun nimen? En tainnut muistaa. Tää on Syntisten syrjähyppy.
Ja itse asiassa tätä on vähän kehitelty, niin tää on nykyään, no en mä edes viitti sanoa jo, syntistä syrjähyppy. Sillä ainakin täällä mafia-alueella tämä tunnetaan, eli Meri-Lapissa. Tää paukku pääsi joskus itse asiassa 2 paarin listoillekin tää on päässyt. Mutta ihmiset ei ole oikein löytänyt tätä. Kauhean mulla alkaa kieli sammaltamaan, mutta otetaan sille. Monet taas ajattelee, että hitto, mutta kokeilkaa. Kokeilkaa. Kokeilkaapas. Koska tässä tulee se rommin pehmeä maku, sitten tulee se jaloviina potkaisu, niin tää on niinku hyvä. En mä se maistanut, mä arvostelen. Joo. Se rommin pehmeys ja jallun semmonen räväkkyys, niin ne toimii yllättävän hyvin. Tää on, mä oon pakko sanoa, 5/5 tälle. Ja kannattaa kokeilla. Sehän kuulostaa aivan hirveältä, mutta nyt yllättävän hyvin toimii. Mutta joo, jatketaan eteenpäin. Eli illan viimeinen paukku on nimeltään Mansen makkara. Ja nyt olen pahoillani, meillä Mansessa, meillä on HK Blö. Eli tästä on tehty tämmönen kuppi. Ja sinne laitetaan vähän jaloviinaa. Noin. Elikkä silleen yrittää tehdä, että about 4 senttiä jaloviinaa sinne mahtuu. Ja tässä tää on niinku illan päätöspaukuksi niinku aivan loistavaa, koska jaloviina on sitten mottihuivi. Olipa iso muki. Mutta joo, 5/5. Voitte kuvitella sen tilanteen, kun olette maistellut tässä 14 eri rinksua, saatte pikku snäkipala viimeisen paukun yhteydessä. Ai että, toimittelee. Mutta joo, mä oon pahoin, hei mä lupasin 15 paukkua, niin tehdään vielä yksi bonuspaukku tähän. Elikkä onks mulla se? On. Otetaan yllätys, jaloviinaa. Ja sitten otetaan Dr. Pepper. Tää on muuten, tää on hyvä limukka. Taas on 2 semmoista tuotetta, mistä tykkään. Mutta miten ne toimittelee sitten niinku yhdessä? Nehän muuten toimittelee. Tää on hyvä. Sanoisin, että 4/5 saattaisi olla tämä. Olisikohan? Joo. 4-5. Mutta hei, kiitoksia, jaksoit katsoa tämä video. Keksitään seuraavalla kerralla taas jotakin muuta. Joo. Ei mitään. Muistakaa tilata ja tykätä ja jakaa ja mitä kaikkea näissä ruukataan sanoa. En tiedä. Olen uusi täällä ja yrittää viihtyä. Morjentes!